terkenal dengan Allah ya. Soal musik kira oleh John Rambio. Näistä hiukan viistosti lava keskipistettä kohti Suomen tunnetuimpiin muusikkoihin kutsuttua Ahmo Pakkaisen ja Jouko Lokko. Ja yhdestä katsottuna vasemmalla, teistä katsottuna lavat oikeassa äärilaidassa. Henkilöllä loitti itänastaan ohjelmalehtisen mukaan valalaikaan paania, että kantelee suuntaisia soittimaailmoja. Minusta on lähes suoraan taaksepäin, lähellä
este, pelo zaste, jak si počudom, a ty máš aj trochu kontrolu z exóta. Thank you.
Thank you.
facetul latului. Thank you.
päivä ja aiheita. Oli se sitten uskonto, lääkeaineet, erilaiset niin sanotut huumausaineet, alkoholijuomat ja mitä kaikkia niitä nyt onkaan, eli tyyppisiä aivojen rentoutussysteemejä. Seuraava kappale pureutuu tähän aiheeseen.
sanotaan, ihan muuta vaan, ei mitenkään kenenkään kunniaksi, mutta tällainen karjalaistyyppinen numero. Thank you.
Mikä oli?